miten taivas onkaan kirkas. Miten ruoho viheriöi. Kuka puhuu? Minä. Kuka minä? En näe sinua. Minä olen suoli. Tai ei nyt oikeastaan sitäkään, vaan vain pätkä suolta. Riakalle katso. Mutta kuka sinä olet? Minä olen aivonsiru. Kappale takalohkoa. Räiskähdin tähän äsken. Kas vain. Niin minäkin. Aika vauhtia sitä paitsi. Kieputtaa vieläkin. Hurr. Mitä oikein mahtoi sattua? No tietysti samaa mitä viikkokausia. Jyrinää, huutoa ja ulvontaa. Aivonsiruja ja suolenpätkiä. Minä olin sodassa ja taidan olla vieläkin. Kuulet tuota jylinää. Sitäkö se on tuo aulituinen jyly? Sotaa. Ilman kost minua kurisutti koko ajan. Pilaantunta sua vettä ja jos mitä törkyä virtasi lävitseni viikkokaupalla. Ihmettelinkin, mikä minun isännälleni on oikein tullut. Hän on muuten kunnon mies isäntänä. Saat uskoa. Talonpoika. Se ei aina ennen tätä jytinää hyvin. Röyhtäytteli ja piereskeli päälle. Meillä oli kummallakin oikein lokosat oltavat. Ja sitten yhtäkkiä tämä. Mutta Jeesus, missä hän mahtaa olla? Isäntäni. Isäntä, hei! Missä olet? Tule ota minut pois täältä puunoksalta. Minun on nälkä ja viluutin. Älä kunda. Ei hän kuule. Ei häntä ole enää. Mitä? Ei ole. Mihin hän olisi hävinnyt? Hän kuoli. Minun isäntäni tappoi hänet. Tappoi? Sinun isäntäsi? Ja sinä puhut noin vain niin kuin ei olisi tapahtunut yhtään mitään. Roistoan sinä tarvitsee olla ryöväri murhamies. Tapoitte isäntäni. Sodassahan tässä ollaan. Sinun isäntäsi tappoi minun isäntäni. Näin kuinka se tapahtui ja painoin mieleeni. Juuri kun minun isäntäni heitti käsikranaatin päin sinun isäntäsi, niin sinun isäntäsi tähtäsi minun isäntäni otsaan ja laukaisi. Se oli aika tälli ja silloin minä lensin. Ja taisit sinäkin lentää. He olivat näes vihollisia. Eri armeijoissa, eri puolilla. Tuolla he nyt makaavat lähekkäin samassa ojassa. Herra Jumala Jeesus, tämä siis siitä tuli jatkuvasta suovedestä ja kaikesta muusta latkusta, mitä minun piti yrittää sulatella. Mihin me nyt joudumme, aivo? Mihin? Sano sinä kuntunut olevan viisaampi. Mitä me teemme? Mitäpä tässä muutakaan kuin odotellaan. Mitä? Noutaja. Mikä se sellainen noutaja on? Se on tuo korppi, joka näkyy juuri lentävän tänne. Mitä sinä sanoitkaan aluksi, kun puhuisin äänesi? Sanoin, miten ruoho viheriöi. Niinpä niin. Sitä ollaan ruohoa kohta itse kukin. Korpit pitävät siitä huolen. Sinä voit oikeastaan olla tyytyväinen. Pääset sinne, mitä isäntäsi niin rakasti. Maahan. Talonpoikahan oli sinun isäntäsi. Viheriöit kohta ruohona hänen mahansa päällä. Mikä sinun isäntäsi oli? Luutnantti. Sitä hän oli. Mutta oikeastaan hän oli runoilija, siviilissä tarkoitan. Pyrki aina korkealle, tähtiin. Halusi lentää. Ai! Mikä sinun tuli? Aivo, hei, miksi paradit? Ja mitä tuo suhina on? Aivo, missä olet? Korpin nokassa! Minä lennän! Näkemiin suoli, vihreillä lityillä! Kuka kiskoo? Tekee kipeää! Toinenkin makuupala! Nyam, nyam. Rää!